joutunut vankilaan. Auttakaa mua. Päästä mut pois täältä. En mä oo tehnyt mitään, mä oon syytön. Miksi mä oon täällä? Koska sä oot vankilassa nyt vaan. Ulos. Hei! Nyt, ihan rauhassa. Ulos! Noniin, kella ois suihkuvuoro tänään? Ups, mä taisin vahingossa lyödä sitä. Sä et pääse ainakaan suihkuun. Mie haluun suihkuun, mie haisin pahalle. Kato nyt, mä oon epäkuollo. Eiks naisten pitäis päästä suihkuun ensin? Joo, mä oon epäkuollo, mulla voi ottaa verta mun vasemmasta kyljestä. Pitäis miu nyt johonkin niin. Päästä. Nyt rauhassa, suihkuun. Nyt sinne suihkuun, niin on muista pitänyt tietysti olla jäänyt. Tänne näin. Vilde, tänne. Odota. Toimii. Tonne noin, tule. Mitäs mä haluaisin tänne? Et sä pääse sinne. Mitäs sä mä haluaisin tästä kuitenkin tänne? Vilde, tänne näin. Niin. Tänne näin nyt. Tos oikko. Au! Taser. Ai mä jouduin heti pois pelistä. Voi perse. Mihin sä joudut? Mä tuun antaa sulle uuden mahdollisuuden. Okei. Okay. Tulen hakemaan sinut. Ootko sä siellä? Olet. Mä oon täällä. Ei istu vessapöytäkannen jutun päällä. Juu, mä päästän teitä kohta vapaaksi sitä muuta, no niin. Voi mennä se vapaa. Ei kato, onko siellä taulun takana jotain? No ei oo. Pääsinkö mä nyt suihkuun? Oho, mä rikoin se. Mitä sä rikot siellä? Ei täällä ovi. Täällä oli ovi. Mitenhän tästä pääsis läpi? No niin. Nyt. Vilden, alas. Onko tässä portaat jossain? Ei hyppää. Mä haluun vetää vivuun. Au. Mä tarvin vivuun. Sä tulet naisten seuraa. No ei! Kiitos. Heippa! Au! Mä oon menossa sinne suihkuun. Täällä on suihku. Se! Hiiri, odot hetki. Hiiri ei toimi. Noni, nyt se toimii. Okei, hei, mie haluun takaisin mun selliin. Saanko mie mennä takaisin mun selliin? Moi. Elä tapaa mua, mä menen takaisin selliin. Haluaisitko tulla suihkuun, täällä olisi tila? Ei, mä menen mieluummin tänne selliin. Joo. Janski! Mä sanoin, älä tapaa mua. Ei, missä mie oon? Täällä suihkussa on vähän tulvii. Joo. Mie haluu uuden mahdollisuus. Ei, Janski, ei saa tuossa samaan aikaan suihkuun, kun mä oon täällä. Olisikö teillä arkkuja, josta saisi jotain kiinni? Ei, hyvä idea. Mä siis mie päästä ulos täältä. Et. Ei, apua. Kiltti ihminen. En mie oo pahis. Mä olin menossa takaisin selliin, kun se tapoit miltä. Tuolla on ainakaan mitään. Kiltisti oli menossa takaisin selliin, sit se vaan ammut. Nyt on tulos joo sieltä. Vauhdilla. Sä jätit se auki. Mä laitan se kiinni. Mä tiedän. Kuka? Janski nyt. Ajattelin, että olisin kerrankin päässyt. Me en näe mitään! Mä en näe yhtään mitään! Mä en tiedä, missä me menee! Me on jumis! On jumis ja se tappaa minut. Missä me on? Päästäkää ulos! Moi Vilde, arvaa muuten mitä. Ei päästä tää ulos, koska mä tuhasin tosta sen vivu tosta ovesta. Mitä hittoo? Miksi? Mä tarvisin sitä vipua. Miksi sä ei saa sitä vipua, kun sä okei muut kakkonen? Täh? Vipuja pystyy hajottaa. Ai okei. Okay. Vipuja soihtuja ynnä muita voi tuhota. Voi paska. Keimat kakkosessa. Jaa, siksi mä oon jumis nyt täällä. Janski. No. Ei rikota soihtuja. Okei, okay, mä palautan. Vankilajohtaja, täällä hakataan mua. Ei naisi saa hakata. Au! Oi, se on se oli väärä. Anteeks, Vilteen. Niin, se oli, niin. Otis tää sen vivu? Tossa. Joo, mä otin sen vivu, jossa siellä mihin mä kuolin. Kokki, täällä on vipu. Juu. Mä heitin tohon. Noni, tulos. Heippa. Me olisin jumis täällä sit loppupeli vai? Au! Noni. Onks me jumis täällä vai kuvitteleeks mie vaan? Ja alas. Au.
Tänne näin. Janski ulos. Yes. If the cop is kind, he may let you back in. Ja jotenkin epäilen, että kokki ei enää päästä muuta takas. Joskaan ympyrä. Mä juoksen iso ympyrää. Että sinne mä. Ei nyt lakaa taas. Noniin. Nyt ihan rauhassa. Kiltisti juoksen ympyrää. Niin. Seurakkaa mua. Tulkaa tänne. Miksi ei vois olla redstone tortsi? Mä pääsin sieltä ulos samaan tien. That was random. Hei! Tää varmaan niin mielenkiintoista. Mä juoksen ympyrää edelleen tässä. Hei! Tänne suuntaan. En mä tehny mitään pahoo. Piti saada Janskiin. No niin, nyt otti kaikki. Oi! Miten sä oot täällä taas? Koska siis se ei päästänyt mua ulos täällä. Okei. No niin, nyt mä tuun päästään teille. Oi, täällä aika pitkään jo. Raskasta porukkaa. Mä just mietin, että kuinka mielenkiintoista se on niinku kattoo tätä mun videoa. Noniin. Ai tuolla on sitten portaat. Sitten Juissille vauhtia. Vilteemillekin vauhtia. Mä menen tosta portaita pitkin. Mä hyppään tästä alas. Juu. Mä haluu... Juu, sitten ihan nätisti. Mihin pitää mennä? Tänne. Vahinko! Tänne se. Mä laitan se takas, noin. Noniin. Ei ollut tahallinen. Juissi, mä avasin se sun oves tuolta. Mikä mun oven? Häh? Se sun sellisove. Mikä selliove? No sieltä... Ai, tuon oven. Saatte turpine, jos te olisitte sulkenut tää. Voi paska. Mä vaan katoin, no, kun sä olit siellä. Takasi. Okei, mie tuun takasin, jos et tapa. Se on suihkussa. Mä tuun takaisin, älä tapaa. Ja Juissi. Nyt Vilteem tuli valhe. No niin, suihkuun sit. Okei, suihku. Joo, suihku. Hei. Onks teidän nälkä? Ei. Oh. Se on missä... Au! Me ollaan huonoimpia vankikarkureita ikinä. Ei olla. Sorry. Au! Tuli suihkuun kiltisti. Me ollaan suihkuun kiltisti. Tiedän, mutta kun täällä on yksi toinen vankikarkuri, joka pitää aika kiinni. Jansson, ja mennä sit saadaan myös tapettua. No. Sirjan, se on heavy game. Olette raskaita. No niin, pääsisinkö mä ulos täältä? Mä koitin mennä tuonne selliin sinne, että tänne. Mä saisin kaikki. Joo, en pysty siinä vaan. No. Yritäs nyt päättäjällä hakkaa, sattuu tommonen. Pääs, no on mulla yksi vipu. Tuu ulos sieltä. Eiku et tuu, takaisin selliin. Kiltti poliisi setä, eiku mikä olet vanginvartija. Tänne näin. Älä yhtään yritä, pysy mun silmällä. Mä uskallan pitää sua nyt vapaana, jos oot rehellinen. Mä joo, me on rehe. Metallikupi, että mä voisin tästä... Plus mulla on lagaa, niin en mä usko tehdä mitään. On täällä. Joo, mä näen sut. Hei. Pidetään tää selli nyt auki, tulkaa. No niin, mihin sitten? Mitä te haluatte tehdä? Ehdottakaa. Muuta kuin vaan karkaamista. Mennään syömään. Eikö mun olisi aika päästä vapaaksi? Syömään, nälkä. Joo, mennään syömään. Missä se oli se ruokaa? Miltä? Tänne näin. Aa niin, Janskikin. Oliks jossain täällä? Yksinä. Janski seisoo on niin pettyneen näköisenä tuolla. Itseks. Täältä. Jes, ruokaa. Mie syö vesimelonia. Jee, ruokaa. Ai. Jansson. Ei voi syödä tää. Mä en oo sokee. Miltä täs täällä on tarjolla? No ota vipu. Nom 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 nom. Nom nom nom. Mitäs näistä sestistä löytyy? Ruokaa, että pääsee karkuun. Hyvin kasvispainotteista ruokavaliota. Ei huomaa sen. Eikö sen päästä tuonne ruokalaan syömään? Niin miekin haluu tulla tuonne puolelle. Mie hain täältä ruoan, pääseekö mennä tuonne ruokalaan? Tää on ruokala. No, täällä voitte syödä. Täällä on niinku tämmönen ruokapöytä. Jankki, sun piilottelut ei oikein onnistu tällä kertaa. En mä ollut piilossa, mä tulin vaan syömään tänne. Om nom nom. Mulla ei oo nälkä. Perunaa. Katon kuinka porkkanaa. Osaatte olla. Ei kun niin, tää on peacefulilla. Mihin seläks? No. Janski, mitä sä nyt oot vienyt? Mä epäilen, Janskilla on koko ajan jotain. Sä oot vienyt jotain, koska et sä muuten juokses. Ei, miten sä sinne... Eh.
Ei, mikä secreti tuo on? Ei. Kuka, Juissi? Mä löysin... Mä löysin... Mä oon suihkujen täällä paikassa. Täältä pääsee sinne suihkuvien päin. Mä löysin sut. Ei, jakaa ulkonakin, tulkaa vaan. Ottakaa sen hetki. Kokki on salarissa, nyt juoskaa, ihmiset. Ei se oo enää missään salamissa ole. Nyt lähti. Miten? Nei! Meillä kukki juoksee. Osuin. Janski, Juissi, tänne päin. Mä oon sellissä edelleen. Mä pääs kaverias vapaaks. Meillä on liian hyvä... En mie päästä kaverini vapaaks. Missä se sellissä edes oo? Onks mä kiipeä tonne ylös? Jaski, tiedätkö sä mitä sä et tuu pääsee? Sä oot vienyt sen vivun omasta sellistä. Se on! Mä eksyny! Mä en tiedä missä se on. Auttakaa! Ja se ei oo tuolla. Missä sä oot? Tuolla. Ei, älä ammu! Mä yritin auttaa Janskia. Niin. Noni, tulkaa sitten tänne. Noni. Missäs Pildemo? Se läks. Jansson. Pär. Nyt. Et sä pääse enää. Mä oon vanginnut sut. Tänne näin, Janski. Tänne näin. Seuraa. Mutta... Vildemun siinä. Mä jo ajattelin, että ette te huomais. Hei, missä Juissi on nyt? Mä tiedän, miten tonne suihkujen sisään pääsee. Mäkin. Missä Juissi on? Mä löydän joku salari. Miten tonne pääsee? Toi mua kiinnostaa. Ups. Täällä on sitten kivasti ansoja, koska niihin voi jäädä ite jumiin. Vai onko siellä ansoja? On. Joo, mä tuun. Mä en tajuu. Hei. Jansson! Vildemon onneks ollu rau... Nyt tää! Jos oli storage room, hups. Mitäs karkomahdollisuuksia täällä? Entä näin? Sä pääsee tonne ylös, salari. Missä te ootte? Mä oon omassa sellissä. Nyt FPS-droppeja taas. Missä te ootte? Nyt oikeesti, apua. Sä huitet uutis. Hei! Ei! Saatan. Mä oon tässä. Kokki menee noita portaita ylös. Ei meikkää. Juissi, sä oot niin... Mä sain kyllä ihan mielettömästi. Onko pakko? Mä testaan vaan. Ei siltä pääse minkä. Ei! Mä oon piilossa tässä kilpissä. Näin. Tule. Ulos. Nyy. Noni. Ei mä jää jumiin. Au. Sulla on oikein kunnon keppi. Nyt mä täältä pääsen. Hei, lol. Niitä tiikkaita ei saanut hajottaa. You fail. Tänne näin nyt, rauhassa. Mä en tiedä, missä nyt kaikki ootte, että mulla tässä on tällä hetkellä. Niin, sä oot vähän pulas. Juissi, missä sä oot? Piilossa! Oot sä ollut piilossa koko ajan? No, sen tappamisen jälkeen, joo. Ilteen. Ei, niin. Missä... No, mä tulen. Hui! Juissi, sä oot nyt niin... Nää nimikyltit on pahoja, kun ne näkee. Jäskäällä. Moi! Moi. Lähin juoksen väärään suuntaan sitten vai eikö? Kokki me... Janski meni sinne. Vildem hyljää. Vildem, ei nyt mä oon taas jumissa. Hei. Yes! Mä pärin pois! Moi Jaska.
mä en tiedä missä te ootte, mutta hello! Hello! Aina tuossa kohtaa. Moi. Älä! Tää on aika huono vanginvartija, kun ei se pysty pitämään meitä selleissä vaikka yö. Hei, nyt Janski. nyt mä saan... Ei! Voi puhuta, juissi lähti. Mitä siinä kun se löit minua, niin mulle tuli, että your game mode has been updated. Ei. Aaaaah! Ei sä pääs! Et pääs. En päässy, kun mä kuolin. Janski! Ei no mamma! Tuli vaan just tos kun sä löit, niin tuli sellainen your game mode has been updated. Mä sellainen... Mulla mahiksia. Sit sellainen ei. I fail again. Mitä pitää tehdä? Tiedä muut ylsää, keksis meille jotain tekemistä pikkuja. Niin justiin. Kaikki suihkuu. Mä en pysty... Mä justiin kerroin. Tänne ton... Oho, nyt mä pystyn kieliä. Janski! Vildem! Heippa. Täällä tulvii vähän. Vähän. Hei, nyt tulee FPS-droppeja. Noniin, nyt mä pääsen taas jatkaan. Op. Onks siellä mitään? En mä tiiä. Mä oon yrittänyt kattoo, mut en mä ainakaan nähny. Ja en halua, että täällä on valosa. Ää! Missä ne kaksi säätää? En mä tiedä, mutta nyt jos meidän tilaisuus kyllä karata, jos me haluttais tehdä. Mä oon jo karanneena. Se. Sä karkasit sen. Mä suihkuilla. Mihin mun pitää päästä? Jansson, missä sä oot? Ei! Suihkuilla. Sori, mä kuvittelin, että se on auki. Mihin pitää päästä, että voittaa? Siis ulos täältä rakennuksesta. Kelpaako piha? Siis, joo. Jansi! Ei! Vaan... Mä olin jo pihalla melkein. Täytyy sanoa, että näitä tikkoita saa hajottaa tosta. Okei. Mun pitää nyt vahtia teitä, kun mä en yhtään tiedä, missä te enää ootte. Mä en pääse alas. Noniin, nyt. No ei, mie on ihan peaceful, mie on peaceful. Mä en tee mitään. Mie on kitti. Janski karkas taas. Joko se taas meni? Miten se ehtii koko ajan? Ei! Toimi. Se muuta. Tuutteks tekin ylös? Ei tulla. Me ei tulla. Me on mieluummin täällä alhaalla. Täällä on kivempaa. Me totellaan sua. Noni. Lukas tänne. Minne? Älä lyö! Au! Molemmat tonne nurkkaan on. Okei. Okay. Mennään sinne nurkkaan. Sinne niin. Hei. Hienosti. Janski, missä sä oot? Salaisuus. Lähden etsimään sitä. Me odotetaan tässä. Kiltisti odotetaan tässä. Eikö sä luota meihin? No ei oo. Näit mut. Jansson! Sulle ei kannata spiikata noin reunalle. Tuus tänne näin. Mites sun selis on muutos? Ai nyt FPS droppi. Vildem! Ei, nyt kaikki karkas. Ei, mä en juoksu, Vildem, juoksa! Toinen meistä tehtiin kyllä. Ei se toiminut. Mä en tiedä ollenkaan, onko mä menossa oikeaan suuntaan, olet, mutta... Olet juokse, mä oon ihan sun takana. Hyvä. Ei, nyt on kiire! Nyt on kiire, aukee! Jaa! Nyt jätiin se! Yes! Yes! Vildem, ensimmäisenä. Me voitettiin! Me mentiin ihan sellainen samaan aikaan. Juostaan vapauteen yhdessä. Joo, jee! Mä muuten hieno keli vankilapaolle. Oikein hyvä. Ne eikä tuo pystyy jäljittämään meitä niin hyvin täällä. Kilde, kun ollaan ensikierroksen vartija. Jee. Se roundi ei kestä kauan. Vihjaaks sä jotain? Sitähän sä olet kokkakimpassa. Kokki, sä olit aika huono vartija tietysti. Janskikin pakeni. Monta pahaa näiden muiden kanssa jo, että sä olit aina viimeinen siellä vankilassa. Nonni. Vildem siis kuus. Oh. Vildem on nyt varre. Mun vuoro. Joo, kyllä. Mennään kävelläks me takaisin. Ei meidän tarvi varmaan ei kun restartetaks koko mappi. Se pitää restettää tää mappi. Joo. Okei. Okay. Me ollaan hajotettu. Mä säädän.